No niin, tässä videossa mä näytän keskiarvon laskemisen. Eli tässä on kaksi esimerkkiä. Ensimmäisessä on täällä luvut 6, 7, 7, 8, 10, 10. Ja keskiarvon laskeminen lähtee siitä liikkeelle, että me lasketaan yhteen nämä kaikki luvut, jotka tuossa yllä oli. Me saadaan siitä 48. Sen jälkeen me jaetaan tämä meidän summa niin monella kuin näitä lukuja täällä ylhäällä oli. Eli täällä on 6 kappaletta lukuja. 48 jaettuna 6 on 8. Eli keskiarvo on 8. Sitten toinen esimerkki. Tässä on 2 lukua, 7 ja 8. Eli lähdetään samalla lailla liikkeelle. Lasketaan yhteen 7 plus 8. Ja sehän on 15. Sitten koska meillä on tässä 2 lukua, me tehdään jakolasku 15 jaettuna 2 on 7,5. Eli tästä nyt nähdään, että keskiarvohan ei välttämättä ole kokonaisluku, se voi olla desimaaliluku, se voi olla 7,1, 7,2 tai mitä vaan. Mutta tässä esimerkissä nyt se on tuossa välissä, 7 ja 8 välissä, eli 7,5.